No niin, morjesta taas. Jatketaan Javan parissa puuhasteluun. Viime videollahan me pääsin tuolla jo ajamaan ja ihan mukavahan se oli, kuten olettaa saattokin maukasta. Siitä kuului semmoinen pieni ääni, mistä en ollut ihan varma, että mistä se johtuu. Saattaa tuossa videollakin kuulua semmoinen terävä chirpsahus aina. En tiedä, onko se miten vakava, mutta ajattelin, että käytän nyt ton sylinterin tuosta irti ja katson, että onko männänrenkkat kunnossa ja onko jälkiä tai mitään. Että jos kaikki näyttää ihan okolta, niin ei kun nippuja ajamaan, mutta ei tarvitse sitten miettiä. Ja toinen, mikä pitää katsoa, niin tuo ajoitus nyt vielä. Me tilasin nyt semmoisen old schoolin ajoituslampun, missä näkee myös dwell anglet ja moottorin kierrokset sun muuta, ja toimii myös ennakkolamppuna. Niin nyt kun käytän sylinterin irti, niin merkkaan uudestaan tuohon kampiakselin tuon yläkolkohan, niin nähdään sitten se todellinen sytytysennakko sillä lampulla. Kun se tuo magneettohan pikkusen niin kolahteli tuohon koppaan kiinni, niin ihan silläkin, että se ei ole niin siinä osuman aikana niin liikahtanut väärään asentoon, että varmistutaan siitäkin samalla. Videolla on jonkun verran väliä, mutta todellisuudessa niin toissa päivänä ajoin tuolla ekan kerran, että itselle on aika vielä tuoreessa muistissa. Mutta otetaan tankki irti ja sitten ruvetaan purkamaan tuota sylinderiä. Se äänen lähde löytyy. Tämä on näköjään vuotanut kannentiivisten välistä, niin se on varmaan siitä kuulunut se ääni. Mutta sinällään jännä, kun se oli sen verran kuitenkin vaimea, että en olisi kyllä uskonut, että se tuosta vuotta, mutta se on varmaan tuosta just kuulunut, vaan se oli niin jännä se ääni. Pitää tietysti käyttää vielä tuo sylinteri irti, mutta tämä on ainakin 1 varttia otettava vaihtoehto. Ja nyt rupesin tässä katsomaan tätä yläkolokohtaa. Tuossa oli se, minkä piirsin aikaisemmin sen jäljen. Eli tuossa olisi yläkolokohta, niin se pikkusen on liikkunut. Sanoisinko, että tuossa. Tämä on uusia merkki tuo. Alapään tiivisten vähän vauriota tuossa ylösotossa. Eiköhän ole laittanut. Mä nyt nopeasti piirsin tuosta ja poltin laaserilla nyt toisen. 0,15 milliä ohuempi, että se on vähän huono puoli, mutta eikä se sen kestä. Ja tässä nyt vähän tutkin, että mikä siinä voisi olla tässä kannentiivistessä. Kumminkin uusi tiiviste. Ja tässä tuli mieleen, että se oli vähän nihkeä tuo kansi menemään. Vähän niin kuin tämä tiivistekin. Tuossa on vähän semmoinen reuna, mihin se mennään tarttuu. Kun tässähän tämä tiiviste menee tuohon pintaan. Tähän ulommaisen osan. Mutta tuo kannessa oleva kohouma, se menee tänne kannen tänne sisälle. Niin tässä oli semmoista painunutta alumiinia. Kun mä vähän muistelin nyt, että se oli vähän nihkeä menemään tuohon sylinterin päälle, niin se tuo kynnys kiristäessä tätä alumiinia vuoli ja se jäi tuonne nyt kantamaan luultavasti se alumiini. Koska siinä oli ihan selvästi selvästi oli tässä etulaajassa, mistä se oli vuotanut, niin oli semmoinen alumiiniklöntti. Niin se on luultavasti jäänyt kantamaan se, niin se ei ole kiristänyt tätä alumiinia ollenkaan. Mä tuosta mattovehdellä vuolin sen pois ja sitten hiomapaperilla kävin läpi tätä. Ja samoin tätä nyt kävin viilalla tätä ulkoreunaa. Kun se vähän näytti, että siellä oli muutamassa kohdassa semmoista, niin nyt se meni tuohon, pistin ilman tiivistettä, niin nyt näin sen raon, että se meni pienemmäksi täällä, mitä tuo tiivistetten paksuus on.
Niin nyt me uskon, että tässä on edellytykset siihen, että se tuo kannen tiiviste pitää. Niin kokeilen vielä tuolla vanhalla tiivistellä. Mutta tosiaan nyt uusi alapään tiiviste, kun tuo hajos, mutta vanha kannen tiiviste, niin pistetään nippuun ja katsotaan vieläkö se ääni kuuluu. Männänrenkkassa ei tosissaan näkynyt mitään tuolla, että ne oli ihan ok tuossa mitä kävin läpi. Ja niin pistetään alapään tiiviste ja ujutetaan sylinteri taas paikalle. Se on se ärsyttävin homma ja niputetaan. No niin, nyt on huolto tehty, niin katsotaan vieläkö se tutska. Joo, nythän sitä ei tosissaan kuulunut sitä ääntä enää. Eli toistaiseksi pitää tuo kannen tiiviste. Joku laakeri siellä pikkusen niin semmoinen kahina kuuluu, mutta periaatteessa kaikki laakerit on uutta, että en tiedä sitten mikä siellä. Ja sitten tuossa tyhjäkönillä kun äsken, niin semmoinen jännä kilinä vähän niin kuin kuuluu tuolta sylinteristä. Oikein ymmärrän mikä se niin kuin on, jos ei sitten männänrenkkat vähän niin kuin jotenkin pääse elämään. Se sanoo tuo koneistamolla, että vähän jää väljäksi nuo männänrenkkaan välys, mutta ei tällä tosissaan nyt niin paljon ajoja tule, että jos se vaan niin kuin toimii, niin ei tuommoiset niin kuin merkkaa mitään. Takajarru pitää saada ja nuo jalakatapit, niin pääsee vähän mukavemmin ajamaan. Tosissaan tuo jalkojen roikottaminen ja etujarrulla vähän hiastaminen, kun ei sekään mikä hirmu tehokas on, niin ne kun laittaisi tuohon vähän paremmin, niin pääsisi vähän mukavammin ajelemaan, vaan on se kyllä kivat. Se perhana kyllä vääntävä moottori. Perehyin nyt noihin jalkatappeihin ja ne on tuosta nyt tehty yhdet versiot. Eli minulla ei ollut minkäänlaisia tappeja noissa. Tässä rungossa on niin kuin paras versio, mitä näistä on ollut jalkatappeja olemassa näissä minun vehkissä. Niin tämäkin on niin kuin selvästi hitsattu, vaikka se niin kuin minun mielestä molemmin puolin on vaan työnnetty tuonne ja se on niin kuin pultilla kiinni. Mutta noissa selvästi on vähän niin kuin ongelma ehkä, koska molemmat työnnetään niin kuin eri puolilta tuonne runkkoon. Ja sitten kun ne siellä aikansa muhiin, ne ruostuu sinne, niin niitä ei saa niin kuin oikein mitenkään pois. Niin tämä minun versio on nyt pikkusen erilainen. Eli on sama periaate kyllä, että molemmin puolin on niin kuin oma tappi. Ensin meinasin, että laitan vain läpitapin sen, mutta se tuo putki, mikä tuolla niin kuin näkyy, niin kuin periaatteessa mitattuna se on 20, mutta ei sitä läpi kyllä mennyt. Eikä ollut nyt semmoista poranterää eikä mitään, millä olisi saanut sitä niin kuin tuolta keskeltä vingutettua, kun se on niin syvällä tuolla. Eli tämä on oikean puolen tappi. Tämä työnnetään tuonne paikalle, lukittaan tuosta pultilla sinne alkuperäiseen paikkaan. Sitten on hahlo tuolle
takajarru vaijerille. Se on alun perinkin tässä rauvassa, niin tuo nyt on itse tehty versio. Se on aika käypäinen tuo, vaikka jo sorvilla jo niin kuin kavensin näitä, että se niin kuin menee tuonne mukavasti tuonne sisälle. Mutta silti se joutuu tämän vasarilla niin kuin hakkamaan tuohon. Ja mulla on nyt tässä kierte tuolla päässä. Ja tämä vasemman puolen tappi, niin täällä on sitten niin kuin vastakierre. Eli tämä kierretään siihen pohjaan ja sitten tuossa on mutteri vaan sitten hitsattu tuohon päälle sen verran, että saapi niin kuin avaimella pyöritettyä, koska se on aika tiukka. Ja samasti saapi pois. Eli nyt tämän pystyy purkamaan sille, että tämän niin kuin kierrättää avaimella auki. Niin ne jengät vettää tämän niin kuin pois väkisin sieltä pesästä. Että kun tämä on pois, niin sitten pääsee tampilla lyömään sen toisen puolen irti. Niin nyt on niin kuin purettavissa. Pitää silti laittaa rasvaa nyt tänne, ettei niin helposti ruostu umpen. Ja jalkatappien nämä kiinnitysraudat, niin nämä on vähän niin kuin lyhemmät mitä alun perin, että nämä on niin pienet, mitä nyt just, että tuohon vielä niin kuin mutteri mahtuu kiertämään. Että saadaan mahdollisimman paljon siirrettyä alaspäin niitä tappeja. Ettei niin kuin polvet ole ihan niin kuin suussa siinä ajaessa. Pitää asentaa nyt nämä, niin sopii takajarru ruveta säätämään tuohon. Löytyykö sieltä jotta kitka, niin pääsisi vähän paremmin ajelemaan, kun on tapit ja jarru. Joo, nyt on jalkatapit asennettu ja jarrukin on nyt jollain tavalla niin kuin toiminnassa. Ei nyt välttämättä huono. Vaihetta voipi vaihtua tuosta ja alapuolelle mahtuisi nostoja. No, siitä sen näkee, kun lähtee testiä ei ole, että miltä se tuntuu ja pitääkö se tuo takajarru, vettääkö lukko. Käyn vähän testamassa ajoasentoja nyt jalkajarru, että miten se pitää. Kato kehä. Pyörii vierinpäin tää vehettos. Tää se käy... Juman kautta. Tää tapahtui mulle kerran aikaisemminkin. Osan tuo pitänyt ienestä kuulla, että se niinku paukuttaa niinku yläkulkohan jälkky. Joo. Tää pyörähtää vierinpäin, kun sopivasti sattuu tuo puristus tulemaan, niin se iskeekin toiseen suuntaan. No niin. Ei joka pyörä pyörikkä pierimpään perkkele. Kyllä se just lukko mennä, mutta pitää vielä painot. Voisi tuo etujarru, mikä on vähän semmonen parempi. Ja siinä on vielä lyhempi tuo vipu. Niin vaihtaa sen tonne taakse. Ja sitten tää pitempi vipu sen tonne eteen ja ostaa siihen ihan uudet kengät, niin saisi eteen vähän voimaa. Kuitenkin etujarrullahan se yleensä hidastetta, että on se kyllä mukava ajella. Ei maha mitään. Hyvin se kulukko, kun vaan moottori pyörii oikeaan suuntaan. Ei perhana. Tässä on joku merkki tuohon, että miten päin tää pyörii, kun yllättäen kun laittaa vaihteen vielä rytkässäkin taaksepäin. Lähetten pakin. Onko tää miten yllistä näillä javoilla vai onko se vain tämä yksi?
Tässä pitää sitä jalka jatkaa, ei tarvitse napuupalikkoa tänne alle. Nyt kun on lämmin kone, niin voitaisiin katsoa tuo ennakko. Me hommasin lampun. Tämmöisen vähän vanhemman, mutta tässä on myös muita hienoja ominaisuuksia. Siinä on se stropovalo tulpanjohosta. Mutta tässä on myös kaikkea muuta hyödyllistä näiden vanhojen vehkeiden kanssa. Tässä on muun muassa kierroslukumittari. Pienemmille ja isommille kierroksille sillä on eri asteikko tuolla. Sitten on katkojen kärkeen dwell anglein, eli sen kulumaluvun niin 4- ja 6-sylinteriselle moottorille, mikä sitä 164 katsottiin sillä oskiloskoopilla, kun ei ollut semmoista oikeata mittaria, niin nyt on tämä. Sitten on vastus- ja jännitemittari ja sitten on vielä tämmöinen niin kuin tavallaan kärkien testausasento, että nähdään, niin kuin, että onko esimerkiksi, minun mielestä se kertoo vähän, niin kuin, että onko esimerkiksi huonona nuo pyörittäjä tai virranjakajan kansi, että siellä on jotain vastusta liikkaa. Niin se kertoo tuossa, että onko se hyvä vai huono. Ja ihan suomenkieliset käyttöohjeetkin tähän. Ja täällä kerrotaan muutenkin suomeksi niin kuin yleisesti vähän niin kuin näistä eri testeistä ja miten niin kuin säädetään ja latausreleen testi, kaksoiskärkijakajat, koskeskuman tarkkuustesti. Tässä on niin kuin suomeksi selitetty niin kuin yleisestikin vähän muutakin ohjetta kuin pelkästään tämän mittarin ohje. Niin tää oli ihan hauska, eikä ollut kallis. Akku tarvittaa ja koppa irti. Täällä on 700-800 kierrosta. Muuten on onnistunut testi, näkyy kyllä tuossa, en tiedä näkyykö sen kameralle, mutta unohtui merkitä tuohon tai nyt mitata tuo halkasia ja laskea paljon, niin kuin pistää vaikka 10 ja 20 ennakon merkit tuohon, kun eihän sitä muuten tiedä. Nyt sen niin kuin näki kyllä sen nollakohan, missä se oli, että kertaa 5. 335,8 on tuo ympärysmitta. Se jaetaan 360. 0,93 milli on niin kuin 1 aste. 9,3 milli niin on 10 astetta ja nyt on niin kuin 10, 20 ja 30 merkattu tuohon nollakohtaan. Sanoisinko, että 22, 23. Neljä 400 kierrosta, 500 kierrosta. Tää on kätevä peli. Kätevä peli tää mittari. Ei nimittäin esimerkiksi kierroslukku, niin millä päästään näistä mittaa, niin tässähän se tulee samalla. Se vaan kunhan näyttää. On niissä uudemmissakin digitaalisissa vaikka mitä hienoksia, mutta tää oli minusta jotenkin niin hauska netistä käytettynä löysin. Niin
tosiaan tuo Well Anglekin löytyy ja kaikki. Ja sitä kanssa mietin tuossa aikaisemmin että nyt kun on CDI-sytytys, että onko tässä niin kuin muuttuva ennakko, kun modernissahan siinä on eri ennakot tyhjäkännille ja sitten isommille kierroksille. Mutta mitä tässä nyt yritin tuossa vähän kierrättää, kun minä tippui tuosta telineeltä jotain jalka, kun lähtee seilamaan, niin ei se ainakaan tässä niin kuin muuttunut vielä mihinkään. Eli luultavasti tämä on ihan vakiolla ennakolla niin kuin läpi kartan, että siinä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta tosiaan pikkusen päälle 20 se näytti, veikkasi joku 22. On niin kuin tällä metodilla nyt mitattu se, että sitä en tiedä mikä se niin kuin pitäisi olla, koska sehän ilmoitetaan vaan katkojen kärkien aukkemispiste niin kuin ennen yläkolokohtaa. Ei siinäkään niin kuin puhuta mitään niin kuin asteesta. Pitäisi tehdä piirros tuosta kampiakselista ja katsoa monta astetta se muuttuu siitä ohjeenmukaisen millin verran, sen ohjeenmukaisen millimäärän verran kuin ennen yläkolokohtaa. Ja yläkolokohan kohdalla, että paljon se on asteena, siitähän sen näkee. Mutta ei se kaukana joka tapauksessa ole. Ja tässä vapesysteemissä se luultavasti on aika lailla kytketty suoraan siihen liipasupintaan tuo kipinä. Ja heti kun täältä tulee signaali, niin se antaa kipinän, että siinä ei sen ihmeempiä ennakoita enää siinä ole. Koska tämähän nyt on säädetty siihen tiettyyn kohtaan ennen yläkolokohtaa. Että ei tässä niinku semmoisia ennakkokarttoja ole näissä. Pitää nyt valuttaa öljyt, kun on moottori lämmin, ja ottaa tuo toisen puolen koppa pois. Katso, saisiko siellä selvyyttä sille vaihepolkimen keskitykselle. Ja se pikkusen vuottaa öljy se koppa, niin laittaa vaikka massalla se kiinni. Öljyt on valutettu ja koppa otettu pois. Ja yllättävän paljon sitä piti purkkaa, että niihin joussiin pääsi. Tältä puolelta piti ottaa tuo vaiheakselin tämä puoliautomaattisysteemi pois. Ja tältä puolelta piti purkkaa niin kuin kytkin kokonaan ja tuo käynnistyssysteemi. Ja nyt minulla on täällä paikallaan tämä niin kuin ilman näitä, mitkä oikeasti se siirtää sen vaihteen. Akseli täällä vähän niin kuin, että miltä nämä niin kuin jouset tuntuu. Voin laittaa tämä koppakin tähän vähän niin kuin koppa vähän tähän niin kuin malliksi. Kyllä se täältä niin kuin sen pallauttaa nämä jouset. Mutta ei tämä nyt niin kuin sille mikä älyttömän niin kuin innokas ole. Tuolla ne, niin kuin ne keskitinjouset on tuolla kupissa, niin pitää nyt nuo joka tapauksessa tilata uudet, jos ne on niin kuin pikkusen väsähtänyt jo. Nyt pyörii jo hyvin käsillä tämä vaihteisto. Ei niin kuin enää kirran niin kuin siinä alussa tuntettiin pry ollenkaan. Sen verran jo ajelun. Tätä en tiedä mistä kuuluuko niin kuin laakerista. Ja se tyhjäkännilläkin kuuluu semmonen niin kuin klik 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 klik. Tämähän se varmaan niin kuin sillä sen äänen päästä. Esimerkiksi yläpään laakeri, mikä on jo huono uuttuuttaa vai. Tuo ykkönen päällä, kakkonen, niin se jääpi tuonne alle. Tuo kakkonen, kolmonen, nelonen. Niin kolmosen ja nelosen, niin se pallauttaa täältä kiinni. Kolmonen, kakkonen, vappaa. Kakkonen, niin se jää päälle. Ja tämä
tämä kieleke, niin se jummii tänne. Se päässä niin kuin menemään tuonne kolloon ja se jummii sinne. Niin kuin näin. Se menee tuohon kolloon, mutta se ei ole samanlainen kolo noissa muissa vaihteissa, vaan siinä on semmoinen luiska. Vähän niin kuin tuolla alhaalla näkyy 1. Niin tuonne se niin kuin ei jää, koska siellä on semmoinen ramppi, mitä se tulee niin kuin pois. Mutta tuossa niin kuin 2. pykälällä niin ei semmoista ole. Niin vähän on niin kuin omituinen, että miksi se tuolleen tekee, mutta tuohon se niin kuin jumittaa. Ja tuommoiseen asentoon. Sitten sitä pitää niin kuin pikkusen auttaa pois. En tiedä, onko niin kuin kulunut nämä kädet tuosta, mikä niin kuin edesauttaa sitä, vai onko se vaan tuota jousen heikkoutta sitten tuo homma. Mutta tuosta se johtuu. Kävin vähän tuolla varastolla pyörähtämässä ja otin 3-puolikkaista nyt näitä osia. Parit jousiparit ja nuo yhdet vähän kopan pultteja, kun minulla yksi oli kuusiokololla tässä ja sitten tuo kytkimen helani kokeilla huviksen, niin kuin, että ottako tuo ja ainakin tämä niin kuin, näissä niin kuin jotain eroja, niin kuin tämä on esimerkiksi ihan löysän tuntunen verrattuna niin kuin näihin. Sitten testata näillä osilla tässä tälleen, kun ei ole kone kiinni, niin helppo pyöritellä ja kokeilla, että pallattuuko. Nyt on jäykimmät jouset näistä valittu, niin hehehe. Nyt se pallattaisi. Aika paljonkin jäpäkän tuntunut. No niin, näistä vaan omasta varastosta löytyy. Kokeillaan tuo holokki, onko. En tiedä, onko eroja. Varmaan tuo kulun. Nyt on tullut painettua. Ei ole oikein malttanut kuvatakaan hirveästi, kun jotenkin on niin nätit syksykelit ollut tuossa, niin hirveä polte saattaa peli nyt niin kuin tien päälle muualle kuin tuohon pihatielle. Me nyt on vähän tässä uurastanut, jos saisi sen vielä katsastettua tässä. Penkin kiinnikettä tuossa vähän paranteli, se nyt on eestäkin kiinni ja lokasuoja on nyt kiinni just paikallaan. Mä näitä alkuperäisiä takalokareita leikkelin tuossa vähän ja mallasin ja päädyin nyt ainakin toistaiseksi tämmössä, eli tämä on alkuperäinen takalakasuoja, mutta se on lyhennetty tuolta päästä aika paljon. Tähän alun perin niin kuin varmaan jossain täällä vaakatasossa, niin reilu 30 senttiä ainakin niin kuin lyhennetty. Ja sitten sivuilta on lähtenyt kanssa niin reilu 5 senttiä varmasti pois. Osittain siitä syystä, että tämä on aika haprakoitunut. Siinä on tässä semmoinen joku tuplapelti tällä sisäpuolella. Niin se on siitä välistä muhinut. Niin tuossa nyt alkaa just olla tervettä pelttiä. Mutta tällä tavalla sain niin kuin jätetty nyt tämän alkuperäisen muodon tänne vähän niin kuin taakse. Ja ajatus olisi myös käyttää tätä alkuperäistä takaheijastinta. Eli tämä on niin kuin tuosta alun perin, siinä on vain tiiviste. Mutta niin kuin takavalohan tähän pitää saada, että tämän saa katsastettuun. Minulla on ideana, että me tämän takaheijastimen niin kuin käyttäisin osittain, mutta Motonetissa oli semmoinen, oliko se 30 milliä halkaiselta oleva takavalo, ledivalo, niin se mahtuisi tähän keskelle. Ja sitten 3D-tulostaisi tuohon semmoisen niin kuin pienen, että se tulisi vähän, nyt kulumatta nyt ihan näillä hetkellä, vaan pienen kuluman tuohon ja siihen se valo keskelle, niin saisi niin kuin käytettyä tätä alkuperäistä
alkuperäistä osaa tähän, niin kuin, että kumminkin jotakin jäisi originaaliakin. Ja sähköt on nyt siistitty kansas, sinne ei mene nyt kuin penkin alle tuosta yksi johtonippu. Ja tuohon tulee sitten vielä ilmanputsari. Tuon syöttävä virta valoille. Tällä hetkellä ei nyt tule mitään akkua tähän eikä virtalukkoa. En nyt malta niitä niin kuin miettiä tähän, niin se nyt sammuu tuosta. Eli se nyt lähtee aina käyntiin kun polkassa ja sammuu sitten tuosta tappokytkimestä. Te se jossain vaiheessa laittaa, mutta nyt ottaisi vaan niin kuin ainoat sähköt niin tuosta jännitteen säätästä plus 12 niin valoille, etuvalolle. Töötti pitää hommata sille virta, takavalolle ja jarruvalolle virta. Siinä on periaatteessa kaikki sähköt. Ja tuo vielä mustaksi maalata tuo lokasuoja. Ja sitten siirtyä tuonne etuvalon kimppu, sille pitäisi tehdä kiinnikkeet ja maalata sekin mustaksi. Ja noppeusmittari on nyt kanssa rukannut. Siitä oli mittari poikki, mä nyt katon sen. Siitä oli viisari poikki, niin me katon, saanko me siihen tehty jonkun patentin. Akkukoneella pyörittämällä, niin kyllä se niin kuin jotakin teki. Sitä ei tiedä, onko se miten tarkka, mutta jotakin näyttää. Ja sitten toimi myös nuo kilometrimäärämittari. Matkamittari toimi kanssa siinä. Niin se tulee nyt tuohon vaijerilla niin kuin alkuperäinen, mutta koska se ei ole nyt valokehyksessä, kun on nyt erilainen valokehys, niin mä ajattelin, että me laitan sen vaan tähän niin kuin ohjaustankkoon kiinni nyt irrallisena. Että tuohon jonkunlainen kiinnike pitää rakentaa. Ja niin, ei tässä nyt loppupeleissä hirveästi ole nyt. Tuo takavalo pitää ostamassa ja modata tähän, printata siihen se kotelo. Etuvalo kiinnitellä. Eli tässä on tämä rompepäivältä ostettu etuvalo. Tässä ei ole tosiaan mittarilla eikä millekään paikkaa. Tuo vetää sitä mustaksi spraylle ja tähän sitten löysin jostain traktorin umpiosta niin jollain tavalla kävi tämä, niin siinä on nyt pitkät ja lyhyet ja periaatteessa parkinkin, jos tuohon reijän porras tuohon niin umpion pohjaan, niin tuossa on parkin paikkakin. Mutta saadaan lyhyet ja pitkät nyt tuolla toimimaan. Tuokki oli nimittäin ehtiminen, että semmoinen mikä käypi jollain tavalla tähän tuohon. Tämä toinen rompepäivältä ostettu, tämä venäläinen umpio, olisi sinällään ollut parempi, kuin tässä olisi ollut mittarille paikka ja myös töötin paikka tuossa suoraan. Mutta tähän en löytänyt oikein kokoista lassia. En tiedä, onko tämä urallista vai mistä. Joku venäläinen. Mutta tuo tööttikä ei toiminut. Testasin sen. Ja tosiaan mittarika ei ole se javan oma niin käynyt tuohon suoraan. Mutta isoin homma tässä ehkä oli just tämä kun se ei nämä niin kuin ei oikein istu tähän, niin tuon ehtiminen. Että tätä virtalukkoa tosiaan purin tuossa, mutta tämä ei nyt oikein käy. Kävisi jos laittaisi akun, mutta en nyt jaksa sitä akkua ruveta tuonne ehtimään paikkaa ja laittamaan noita relleitä, niin ne relletkin on nyt itse asiassa. Niin otin nämä relletkin nyt, mitkä tuli tuossa vapeen mukana, niin pois. Että ei nyt laiteta akkuun. Lattia on se sotkunen, kun on hirveä kiire, että kerkkesi vielä, kun olisi hyviä kelejä, niin saisi kilippiä, niin pääsisi vähän tuonne vaikka kyläteille, tuskin teille, että mihinkä kaupunkiin tulee lähetty, mutta vähän pääsisi tuonne maantielle hurruttelemaan sisään ja tekemään, niin tulee nyt vähän vain kuvattu, kun se aina hiasta toimii. Taas on painettu ilman kameraa niin perhänästi. Ja nyt alkaa olla niin kuin kaikki sellaiset metallisot maalasta vaille. Eli takalokaari on ja kiinnike siinä, tommonen hyvinkin simppeli, ruuvattan tuohon satullaan. No, tuo pitää maalata. Tuo on penkin etupuolen kiinnike, eli se sitten tuohon rungon väliin sen satulan. Ja sitten penkin takakiinnike, sellainen harjaterästä tuohon, että pysyy niin kuin nipussaan tämä ja
helpompi maalata. Takavalon tämän tämmöisen adapterin tulostin, eli siellä on niinku kiinnityspultit ja johtoreikä. Ja tämä nyt mahtuu niinku tuohon alkuperäiseen, niin se topi pienen kulumaan tuon, että se ei ole ihan vaakatasossa tuo valo. Ja tuohon käypi sitten se alkuperäinen heijastin. Ja tämmöisen kävin Motonetistä takavalon, missä on jarruvalo, niin on kyllä pikkuinen. 20 milliä halkasia ja 16 syvä ledi. Toivottavasti toimii nyt tuossa vehkessä, kun siinä ei ole tuota akkua. Mutta näette tuon sitten, kun se on valmiina. Ja valon nyt sain kiinnitettyä eteen. Se nyt on alimmillaan tällä hetkellä. Pitää katsoa sitten, miten se korkeusasema sitten, kun tuon mittarin saapi. Eli mittariin on nyt uusi viisari. Se on laserilla leikattu tuosta muovista. En muista, oliko se akryyli vai mitä muovia. Ja sitten liimattu tuohon tynkkään, mikä siinä oli. Ja sitten tulostettu tämmöinen kaksiosainen, millä nyt sidottaan tuo lasi kiinni, kun se alkuperäinen hajos. Tämmöinen oli se alkuperäinen, niin ei sitä niin kuin ehjänä saanut mitenkään sitä irti. Mutta sillä on myös toinen tarkoitus, eli tuossa on sitten 2 pultin paikkaa, sillä on mutterit sisällä ja siihen pitää tulostaa vielä 1 palikka, millä se niin kuin tarttuu tuohon kohtaan sitten, niin pysyy tuossa. Valonkiinnikkeet tosiaan, niin tää on nämä reunat, missä on tämä sivupokkas, niin nämä on Lapion kahvasta. Semmoista kohtuu vanhasta, varmaan yhtä vanha kuin tämä pyörä, sopii tyyliin. Ja sitten siihen on niinku tehty pellistä tämmönen, niinku, että siinä on tuossa sauma ja sitten pultilla tiukattaa tuohon. Niin tuommoiset kiinnikkeet nyt, niin aika niinku tukevasti se tuossa on minusta asettunut. Täytyy porukkaa tuo valo pois tuosta ja nuo kiinnikkeet ja maalata kaikki nuo. Sitten pääsee niinku kassaamaan ja sitten pääsee kassaushommiin tuossa pikkuhiljaa ja sen jälkeen oikeastaan olekaan kuin sähköpiuhojen veto. Saisi nuo valot toimimaan ja töötit ja muut. Niin vähän himottaisi tällä viikolla katsasta, että saa nähdä. On tullut painettu nyt. Tuossa rupesin kassaamaan noita maalattuja osia. Siinä ja rupesin sähköjä tekemään siinä samalla sitten. Kamerasta loppui akku aika äkkiä näköjään, se ei hirvu pitkään sitä ottanut. Mutta nyt on niin kuin peiliä vaille katsastuskunnossa. Äsken kävin ajamassa, niin edelleen toimi vielä, lähti käyntiin ja valotkin toimi. Ihan omasta mielestä silleen kohtuu hyvän näköinen. Tuo tunturin tekstin voisi vaan maalata pieleen. Mutta nyt siinä on niinku heijastin ja sitten on ajovalo ja jarruvalo sillä takana. Minun mielestä ihan ok näköinen tommonen pikkuinen siro ja sopii niinku tyyliin, koska se on alkuperäinen. Jarruvalo kytki on nyt pikkusen patentilla vielä toistaiseksi. Ne on nippu sitten ja tuossakin ja vaan rautalanka veetty, mutta toimii. Ajovalokin toimii, lyhyet ja pitkät. Mitään niillä ei näe, mutta pääasia, että muut näkee sut liikenteessä, niin ei tällä nyt pimmellä maha tulla paljon ajeltu. Ja mittarikin toimi yllätykseksi ihan mukavasti. Niin en tiedä se, miten hyvin se toimii. Se tuntuu, että se ensin kiihtyy tuonne vähän ylemmästä, se pikkuhiljaa niin laskettu, vaikka tasaisesti ajat. Niin ja töötti toimii. Nyt kun ei ole sitä akku, niin joutuu käynnistämättä se. Ja onko tässä... On sillä vielä penssä. On sillä vielä penssä.
Aika ylöshän tuo näyttää, mutta on tää väärinpäin, kun lataa polttaa. Että se rupesi näyttämään, kun vähän siihen suuta. Pakita, niin näette tuon perävalon. Ärhänä bensa loppu possilaatikolla. Iltajumpat. Nyt alkaa olla katsastus aika lähellä. Pitää ostaa bensaa ja öljyä. Ja peili ainakin yksi. Minulla on peili ja tuo tanko kiinnike, mutta totta kai siinä on niin väärä jenka. Eli tämmönen tankkoon tuleva adapteri, mutta tässä on M10-kierre. Ja sitten tämmönen yleismallin peili, niin M8 on tässä. Ja mitäs muuta. Niin, pitää huomenna käydä katsomassa tuosta paikalliselta automuseolta vähän noita kantakortteja, että löytyisikö tämän pyörän tiedot, niin se vähän helpottaa sitä katsastusta, mutta minun mielestä se ei ole niin kuin mikään vaatimus, koska vuosimalli selviää kuitenkin tästä tyyppikilvestä. Ja sen verran vanha peli on kyseessä, että minun mielestä se niin kuin kyllä onnistuu. Mutta tuo vähän kolissa pitää laittaa, jotta pehmuketta tai kiristää kahtoa jotakin. Mutta lähenee. Kyllä tässä vielä ehkä pessö muutamalla hyvällä kikkelillä ajamaan. Vielä näyttää toistaiseksi tuommoisia mukava aurinkoisia plus 20 kelejä. Niin olisi mukava päästä vähän pörrään. Nyt on karavaaneri lähdössä katsastusasemalle. Varasin Javalle huomiseksi katsastusajan. Nyt pitäisi olla tielaillinen peli aika pitkälti. Peili on paikallaan ja bensa on tankissa ja kilventelin, että nyt ei tähän hättä kerännyt tehdä, mutta pitää se suunnitella sitten kun sopii kilven. Niin luultavasti tuohon sivulle taakse. Tai sitten tuohon. Tätä katsoo vähän, mutta muuten on valot toimii, töötit toimii, niin kuin tuossa äsken näette. Ja semmonen vähän jännittynyt mukava fiilis on kyllä, että jos sen kilippiin saisi. Huomenna olisi vielä semmonen melkein plus 20 puolipilvinen, niin sitten lupavakin viikoksi on vesisaitta. Niin jos huomenna vielä kerkkisi katsastuksen jälkeen heittää kilven paikalleen äkkiä ja lähteä vähän kruissailemaan etopeliin. Ja kävin tuossa paikallisella automuseolla penkomassa noita kantakortteja. Nehän monesti silloin kun se valtio vai mikä virasto se lopettikaan niiden kantakorttien järjestämisen, niin sitten monet niin kuin paikkakunnat, niin ne siirtyi sitten paikallisten automuseoiden tai muiden haltuun, niin niiltä kannattaa käydä kyselemässä niitä. Mekin kävin penkomassa ihan niin kuin sille, että manuaalisesti, koska ne ei ole siellä, oli ne vuosiluvut tämän suurin piirtein, niin kuin, ja tuossakin, että
ja sitten vuosimalleittain. Tämä niin kuin runkonumero, tämä tyyppikilven mukaan 58, no ei löytynyt. Sitten mietin, että no pitäisikö siinä vähän laajentaa hakutulosta sitten kuitenkin, että jos se on niin kuin 58 lähtenyt tehtaalta, että milloin se on niin kuin Suomessa rekisteröity ekan kerran. Ja 59 pläräämään, no siinä alkoi pikkusen jo niin kuin muutama numero, siinä yksi sattui, että oli 3 numeron päässä, että nyt oli jo aika hyvä ja selasin taas ihan random numeroita ja malleja, ei kun kylmennö. Ja sitten oli jo 2 numeron päässä ja kun alkoi tulla niin pieni jännitys. Vähän niin kuin bingoa pelannuttaa vastaava, että kahtoi vaan tyyppi selasi vaan aina lapusta 2 ensimmäistä numeroa, että lähteekö edes niin kuin samalla numerolla se valmisten numero etenemään, että ollaanko niin kuin lähelläkkäin. Ja siitä sitten aikani selasin ja kato perkele, kyllä vaan löytyi kantakortti tästäkin vehkestä. Niin otin valokuvan, niin nyt näkee alkuperäisen rekisteritunnuksen. Ja Juhani etunimeltä on tämän niin kuin rekisteröinyt, asunut Kitteellä, eli ei ole kovin kaukana tässä. Koulutusta ei ihan saa selvää, mikä tuo niin kuin on, joku koulu tuossa lukee. Ja tässä niin kuin täällä on malli tämä 353 ja sitten on paino laitettu 135 kiloa ja renkkaiden mitat 3,25/16, mikä se on ollutkin. Nyt ne on vähän isommat. Java kautta ZF. Että onko tämä ollut sitten jolla eri kilvellä ihan alun perin. Tuossa on joku rekisteri alkuperäinenköhän tuo tarkoittaisi, niin SG106 olisiko tuo. Niin sitä en löytänyt, sitä ihan alkuperäistä lappua. Se on varmaan se on 59 rekisteröity ja sitten on uudestaan rekisteröity sitten vuonna 64 eri henkilöille luultavasti. Ja sitten täällä näkyy, että onko verot maksettu, niin 1.5.64 on verot maksettu 12 markkaa. Et on ollut huimat verot. Ja sitten täällä on laitettu erikseen huomautus, että poistorekisteristä 5.9.66. Eli ei ole Juhanilakka kovin pitkään ollut Java liikenteessä, jos se 64 on sen rekisteröinyt itselleen ja 66 on sitten poistettu rekisteristä, niin pari vuotta se on sillä ajanut. Just kysyin tuossa, että tietääkö se sitä historiaa, niin se ilmeisesti ei ole hänellä ollut ikinä niin kuin tiekäytössä. Että hänellä oli niin kuin toinen Java, millä hän ajoi, niin tämä oli varmaan semmoinen vähän niin kuin varaosa Java, niin se voi olla, että se on sieltä 66 vuodesta vaan niin kuin ollut vaan ajamatta. Vaan nyt se tästä taas toivottavasti huomenna tien päälle löytää. Piettähän peukkui. Joo, katsotaan mitä kaikkea tämmöisen niin kuin vanhan ajoneuvon rekisteröimiseen tarvitaan. Eli jos löytyy se kantakortti, niin siitä kopio tai tiedot ylös. Mutta se ei ole minun mielestä välttämätöntä. Mutta sitten pitää täyttää tämmöinen Traficomin paperi. Paperittoman ajoneuvon rekisteröintikatsastus ja rekisteröinti omistajan selvitys. Ja ajoneuvon tietoihin tarvitaan merkki, malli, valmistenumero, mahdollinen entinen rekisteritunnus, mutta se ei ole pakollinen. Ensimmäinen käyttöajan kohta. Jos tiedossa merkitset tähän, jos ei tiedossa merkitse mallivuosi. Ja näiden lisäksi tietysti pitää ottaa liikennevakuutus ennen katsastusta. Ja sitähän nyt ei saa niin kuin tietenkään mistään netistä valmiiksi annetulla laskureilla, koska sulla ei ole sitä rekisterintunnusta vielä, mikä sillä yleensä vaaditaan. Eli se pitää soittaa sinne ja ne kysyy siellä kanssa sitten merkin, mallin, vuosimallin ja runkonumeron. Ainakin nämä, ehkä tehon, painon. Mutta nuo tiedot tavallaan pitää olla, että saa ylipäätään sen liikennevakuutuksen. Paperit tuli. Ai että. Tässä ollaan jo hyvin lähellä kotipihaa ja pyörä on kyyvissä ja kilpi on mukana ja rekisteröinti on suoritettu ja
Huhhuh, tässä lakkaa pikkuhiljaa poltella perhana. Ei malta. Pakko on syödä jotakin ja kilpi kiinni ja ei kun äkkiä paanelle kun katso, niin voi olla kesän viimeisiä tämmöisiä päiviä oikeesti, että aurinko paistaa 20 lämmintä, niin vähän tiukolle menee, mutta ei se mitään. Rekisteröinti meni ihan ok. Ainoa mitä voisi nopeuttaa, niin kun tajus aina, että pitäisi ottaa noita mittoja, niin kuin korkeutta, leveyttä ja akseliväliä ja tämmösiä, niin mutta suurin aika siinä menee katsastajalla näpytellessä niitä tuonne sähköiseen järjestelmään. Aamulla otin vakuutuksen. Ei ollut minusta kallis, 105 € vuodessa, niin kuin, että voidaan ympäri vuoden. Eli voidaan testata niitä suksiakin tuossa talvella. Ja itse katsastuskonttorilla niin olisiko mennyt vähän reilu 90. 60 on niin se rekisteröinti, katsastus. Reilu 25 € olisiko ollut sitten tuo niin kuin liikenteen käyttöönottotyyli, että saat sen kilven. Ja sitten tilasin vielä sen mustapohjaisen kilven, niin se taas olisiko 7,5 €, niin noin 90 siihen meni. Ja meinas vähän aikaa palla tuossa, kun soitin sinne vakuutusyhtiöön, niin sehän piti tehdä tietysti sillä valmistenumerolla se vakuutus. Ei sinne mitään, tein sen, ja nyt kun se kirjas järjestelmän sitten tuon sillä valmistenumerolla, se pikkusen eri tavalla kirjas sen ylös, niin se järjestelmä ei niin osannut automaattisesti yhdistää niitä, eli se pitää olla täsmälleen samalla tavalla kirjoitettu se valmistenumero sinne vakuutusyhtiöön ja sitten tuonne katsastuskonttorille, niin joutui tuossa konttorin tiskillä vielä soittamaan sitten vakuutusyhtiöön ja onneksi vastasivat sitten vähän pienen jonotuksen jälkeen ja sain sitten siellä heidän järjestelmin päivittää sen valmistenumeron sillä tyylillä, mitä ne katsastuskonttorilla sen kirjas, niin se tuli välittömästi sitten näkyviin ja sitten hommat onnistui ja kilvet kätteen ja joku soronoo. Ai. Nyt todellakin pikaisesti vaan kilpi tuohon kyytiin ja käydä kypärää päähän ja lähteä vetämään vähän testilenkkiä. Ei kun ensi kertaa. Moro!